Ja sitten, noin. Nytpä lähti se tallennuskin käyntiin ja kello on juurikin minuuttia yli 1, niin voidaankin sitten aloitella. Eli hei, tervetuloa! Ruokaseikkailu alkaa tai samaa ruokaa koko perheelle luennolle. Tosi hienoa, että teitä on siellä iso joukko ilmoittautuneita vieläkin enemmän. Saattaa olla, että vielä tippuu tulijoita tässä matkan varrella. Mun nimi on siis Nenosen-Ringa ja Pohjois-Karjalan Martoilla toimin ravitsemusasiantuntijana, ravitsemusterapeutti olen taustakoulutukselta ja semmoisen 6-7 vuotta nyt näiden lastenruokahommienkin kanssa täällä työn puolesta pyörinyt ja näitä opettanut pitkin Pohjois-Karjalaa. Ja sitten mulla on kotona semmoinen kohta 2-vuotias taapero, että siinä määrin on myös sieltä kotoa tuttuja nämä asiat nyt yhden lapsen kokemuksella. Ja 1,5 tuntia olen varannut luennolle aikaa ja voi olla, että nopeammin on tosiaan ja on tarkoituskin, että sinne loppuun jää kyselyaikaa, mutta on ainakin hyvin varattu nyt aikaa, että sitten jää aikaa kysyä ja keskustella. Teitä varten täällä olen. Olen koonnut tuohon teoriatietoa, vähän niihin yhteisiin ruokahetkiin ja ruokakasvatukseen ja sitten puhutaan ihan siitä, että mitä se ruokailun aloittaminen ja alle 1-vuotiaan ruokavalio on, mitä ne oli ne rajoitukset ja mistä lähtee liikkeelle. Ja vähän on nostanut tuota sormiruokailua tuonne myös, koska se on ollut semmoinen, mikä on kiinnostanut viime vuosina niin paljon, niin sitten pari sanaa siitä vielä erikseen. Mutta tosiaan kysykää, keskeyttäkää ja olla aktiivisia. Muutaman videon, jos ennätän, niin tuonne voin sitten väliin linkata. Ja tosiaan tuolla keskustelussa, jos vaan saatte sen auki, joskus se ei niin kuin vieraille aukene, niin jos saatte keskustelun auki, niin siellä on pari linkkiä jo nyt. Eli ensimmäinen linkki on tämmöinen Forms-lomake, millä nyt kerätään osallistujatietoja, eli se mitä me tarvitaan jälkikäteen tietää tästä luennosta, niin on teidän osallistujien määrä, ikä ja miltä paikkakunnalta ne olette. Niin jos käytte joko tässä luennon aikana tai sitten mä laitan noin lenkitteille myös luennon jälkeen vielä sähköpostiin, niin voi käydä sittenkin täyttämässä. Ei tarvitse nyt keskeyttää kuuntelemista tai muuta tekemistä, niin muistutan siitä vielä lopussa. Mutta sen pystyy jo nyt klikkailemaan sieltä, jos haluaa. Ja sitten siellä on jo tuonne aineistoon, mitä me käytetään vauvaruokakursseilla, niin linkki se löytyy sähköisenä netistä ilmaisena, niin saatte ihan sitten reseptiikkaa kotiin testattavaksi sinne ruokailujen aloittamiseen ja sopii oikein hyvin muullekin perheelle, jos siellä on vaikka isompia lapsia jo mukana. Mutta tämä luento on siis osa Marttaliiton lapsiperheiden arjen tukeminen toimintaa, eli STEAn, sosiaali- ja terveysministeriön rahoittamaa ja siksi maksutonta osallistujille. Ja Pohjois-Karjalasta käsin nyt tätä pidetään ja luulen, että teitä vähän ympäri Suomen maata on, niin sitten esimerkiksi käytännön ruoanvalmistuskursseja järjestetään näissä meidän piirin eri toimipisteissä. Täällä just äsken nuuskuttelin tuolla 5-6-kuisia vauvoja, jotka lähti äsken kotiin sitten päiväunille, olivat vauvaruokakurssilla tässä toimistolla. Niitä järjestetään muuallakin. Mutta lähdetään liikkeelle aiheesta. Ja sen ehkä sanon vielä Marttojen taustasta, että kun me näitä lapsiperhe- ja ruoka-asioita puhutaan, niin meidän teema ja ajatus on ihan sama kuin kaikessa muussakin neuvonnassa, eli tämän hetken slogan on hyvästä arjesta parempi maailma, ja siihen me uskotaan, että kun se arki rullaa, niin sillä luodaan parempaa maailmaa niin siinä perheen sisäisesti kuin sitten muutenkin isommallakin mittakaavalla. Ja kun tehdään siitä arjesta semmoista helppoa ja omalle perheelle ja niihin omiin voimavaroihin sopivaa, niin silloin kaikki voi hyvin ja koitetaan antaa just niitä vaihtoehtoja eri tilanteisiin, että mikä kellekin perheelle parhaiten sopii. Mutta se ajatus menee tosi hyvin yhteen tämmöisen ruokakasvatuksen kultaisen säännön kanssa, mikä on Susanne Angleen joskus lausuma, eli lapsi syö sitä, mistä pitää siitä, mikä on tuttua, ja tutuksi tulee se, mitä on tarjolla tai tarjotaan usein, on itse asiassa vielä se alkuperäisempi muoto. Ja tämä siis kannustaa tosiaan siihen säännönmukaisuuteen, säännölliseen ateriarytmiin, mutta myös siihen, että jaksetaan ja uskalletaan tarjoa niitä samoja makuja, luodaan sille lapselle semmoista pysyvyyttä myös siinä ruokailussa, toki haastaen niillä uusilla mauilla säännöllisesti ja pikkuhiljaa opetellen ja sitten siihen lapsen
luontaiseen kykyyn oppia luottaen. Et kun me tarjotaan niitä hyviä vaihtoehtoja, niin sitten se lapsi kyllä pikkuhiljaa kasvaa siihen perheen kulttuuriin. Kun ne ruoat tulee tutuksi, niin niistä sitten kummasti myöhemmin, vaikkei se aina siinä hetkessä just tunnu siltä, että opittaisiin niitä samoja makuja syömään ja samoista ruuista tykkäämään, niin kyllä ne hyvät tottumukset ja kotona opittu ja se, miten kotona ruokaillaan silloin lapsuusiässä, niin heijastuu sitten sinne ihan aikuisuuteen saakka lasten omiin mieltymyksiin, vaikka kausia tulee hyvin erilaisia välissä. Mutta joo, hyvinkin se sama ruoka sopii ihan koko perheelle, vauvasta niihin aikuisiin. Noin vuoden iässä voidaan puhua jo oikeasti konkreettisesti ihan samasta ruoasta silloin, kun se muun perheen ruoka on melko pitkälti niin ravitsemussuosituksia mukailevaa, eli suhteellisen vähän suolasta ja muuten laadullisesti hyvää, niin silloin se on oikein sopivaa sille 1-vuotiaallekin, mutta niin kuin teistäkin ehkä jo suurin osa on saanut neuvolasta ohjeistusta, jos on jo ajankohtaista tai jollain on vielä tulossa tämä aloittelu, niin sinne alle vuoden ikäisen ruokavalioon kuitenkin kuuluu niitä tiettyjä rajoituksia, mitä vielä suositellaan, että kuinka sitä ruokaa muokataan niin koostumukselta kuin sitten ne tietyt ruoka-aineet, joita ei vielä neuvota käytettävän silloin ennen vuoden ikää ja muutamia muita pieniä muokkauksia. Mutta suhteellisen pienellä vaivalla suurin osa munkin perheen ruuista on muokattavissa sille pienelle lapselle sopivaksi. Ja se on asia, joka sit säästää siinä määrin tiskiä ja voimavaroja, että pystytään sitä samasta ruoasta tosiaan tekemään koko perheelle, eikä tarvitse erikseen ajatella tekemänsä vauvaruokaa tai aikuisten ruokaa, vaan se lapsi oppii pikkuhiljaa niihin ihan samoihin makuihin ja otetaan vaan se oikeassa kohtaa sitä ruoanvalmistusta sitten tarvittaessa erilleen se lapsen ruoka. Kun lähestytään vuoden ikää, niin ihan se perinteinen lautasmalli, mihin kuuluu ne kasvikset, proteiinit ja jokin hiilihydraatin lähde ja ruokajuomat ja muut, niin silloin vuoden iässä se alkaa olla jo semmoinen, mikä on hyvä pitää mielessä, että se oikein sama malli sopii myös niille perheen pienimmille, mutta siihen ei tarvitse pyrkiä vielä silloin 4-6 kuukauden iässä, kun sitä ruokailua aloitellaan, vaan yleensä yksittäisistä mauista tai semmoisista helpoista kombinaatioista lähdetään liikkeelle. Ja tähdäten siihen, että sit pikkuhiljaa siellä lähempänä vuoden ikää, niin niillä aterioilla olisi niin kuin aina useampi ateriaosa samaan aikaan tarjolla. Sillä varmistetaan sitä monipuolisuutta myös osaltaan ja sitä, että saadaan sieltä kaikki, mitä tarvitaan. Ja olipa ruokailutapaa mikä tahansa, sormiruokaillen tai syöttäen tai näiden yhdistelmä jollain tapaa, niin muistetaan se ruokailun sanottaminen niissä ruokailutilanteissa niille lapsille. Se on hirmuisen tärkeä osa sitä ruokaoppimista. Et jos me toivotaan, että lapsi osaa kuvailla ruokaa muutenkin kuin, että on hyvää tai pahaa, niin meidänkin pitää käyttää eri adjektiiveja sen ruoan kuvailuun. Vaikka kysyy vähän, että onko porkkana rapsakkaa vai onko se pehmeää tai miltä se kurkku nyt tuntuu siellä suussa tai oliko ruoka mausteista tai piditkö siitä, miten makeaa tämä oli, kuvata eri adjektiiveilla, vaikka ihan väreillä sitä ruokaa myös, niin se lapsi oppii niitä ruoan eri ominaisuuksia sitten samalla. Jep, ja osa siitä ruokaoppimisesta tapahtuu, tai isokin osa sitä tapahtuu mallioppien, niin kuin olette ehkä osa jo pienten kanssa siellä huomannut, että monta muutakin asiaa nämä lapset niin kuin mallista oppii ällistyttävän nopeasti, niin myös tähän ruokailuun liittyy vahvasti se, että katsotaan, miten ne vanhemmat tai muut siinä ruokapöydässä syö tai sisarukset, ja sieltä poimitaan niitä toimintamalleja, mutta myös haetaan vahvistusta sille, että mikä on syötävää, mikä ei ole syötävää, ja se on tosi hyvä ja se on turvaa luova tekijä niille lapsille, että he helpommin hyväksyy ne asiat, mitä he näkee muidenkin syövän, ja senkin vuoksi niin se yhteinen ruokapöydän ääreen kokoontuminen ja se, että saadaan ateria-ajat asettumaan koko perheellä suunnilleen edes kerran päivässä tai mielellään useamminkin samaan aikaan, niin tukee sitä ruokaoppimista. Ja lapsi tottuu siihen, että perhe ruokailee yhdessä ja tosiaan saa sen mahdollisuuden seurata sitä muiden ruokailua, vaikka ei itse vielä ruokailisikaan. Eli se on myös hyvä paikka tarkkailla sitä, että milloin se kiinnostus ruokaan on heräämässä. Eli näkee, milloin se lapsi alkaa sitten kiinnostumaan siitä muisten ruokailusta, joka tarkoittaa, että se kiinteiden aloittaminen saattaisi alkaa olla ajankohtaista, kun se aletaan hamuilla käsillä sitä ruokaa tai katsellaan kiinnostuneesti sitä
ruokailua. Ja hyvä on yrittää, varsinkin ne vauvaruokailutilanteet, rauhoittaa vähän niin kuin vaikka jo ennakkoon ja tehdä niistä hänelle ennakoitavia, jolloin se helpottaa sit sitä uusien makujen hyväksymistä ja oppimista. Ja myös isommilla lapsilla, etenkin taaperoikäisillä ja vilkkaammilla tapauksilla, niin se on hyvä, että niihin liittyy tietyt rutiinit ja semmoinen rauhallisuus ja muiden ärsykkeiden sulkeminen niistä ruokailutilanteista, että keskitytään silloin siihen ruokaan, niin pitkällä tähtäimellä se on yleensä niin viisasta. No vähän jo tähän sivusinkin säännöllisiin ruoka-aikoihin ja niihin yhteisiin aterioihin vielä liittyen, että se säännöllinen ruokarytmi on semmoinen, mikä luo hirmu hyvän perustan siihen terveelliseen syömiseen, monella tavalla terveelliseen syömiseen niin lapsilla kuin aikuisilla. Ja tätä säännöllistä ateriarytmiä voi alkaa luomaan jo silloin, kun lähdetään oikeasti ensi kertoja maistelemaan niitä kiinteitä. Ei kannata ottaa sitä liikaa ressiä, ja se tulee monessa vauvaperheessä itse asiassa luonnostaan. Ja ei tarvitse ajatella, että silloin syödään 5 kertaa päivässä, kun 4-6 kuukauden iässä aloitetaan niitä kiinteitä, vaan se lähtee yleensä liikkeelle sillä, että 1 kerran päivässä lähdetään maistelemaan jotain ja sitten se pikkuhiljaa otetaan mukaan sinne se toinen ateria ja sitten tulee 3. ehkä välipala sinne ja kohta sitten syödäänkin se 5 pientä ateriaa päivässä, mitkä sitten alkaa vähitellen kasvaa. Mutta jo silloin, kun otetaan sitä ensimmäistä maistelukertaa sinne päivärytmiin mukaan, niin saattaa olla, että helpottaa omaa elämäänsä ja sitä lapsen ruokaoppimista ja ruokien hyväksymistä sillä, että se suunnilleen ajettuu joka päivä samaan aikaan se maistelu. Eli niin kuin äsken jo sanoin sitä ennakoinnista vähän, niin ennakointi ja rutiinit on näille pienille hirmuisen tärkeitä, niin myös ruokailun osalta. Eli jos heidät vaan nykästään tuosta noin leikkimästä siihen ruokapöytään ja kokeillaan, että maistuisiko tänään porkkana, niin se voi olla, että se koko tilanne on tosi yllättävä sille pienelle lapselle. Ja jo sen takia menee niin kuin suuviivaksi ja ei niin kuin suostuta katsoakaan lusikkaan päin tai kokeilemaan, että miltä se näyttää. Että se voi olla vähän säikäyttävä tilanne, mutta jos se joka päivä toistuu, että lapsi tietää suunnilleen, että no nyt kun mä herään päiväunilta ja ollaan ehkä tuossa vähän juotu maitoa, niin sen jälkeen meillä on nyt ollut tapana, että siihen aikaan aina tulee jotain syötävää, että olisikohan se tänäänkin niin ja mitähän se tänään laittaa siellä se mun huoltaja tarjolle, että osaa niin kuin ennakoida sitä tulevaksi sitä tilannetta, mikä lisää sit sitä todennäköisyyttä, että se ruoka maistuu silloin, kun sitä on tarjolla. Ja sitten taas sen jälkeen, kun se yhden saa sinne, niin sitä toista on helppo alkaa sitten samalla tavalla miettiä, että mihin kohtaan se meidän päivässä asettuisi parhaiten se uusien makujen maistelu. Ja tämä tuo myös sitten taas myöhemmässä vaiheessa semmoista turvaa niin vanhemmille kuin sille lapsellekin, kun tyypillisesti taaperoiässä tosi monella lapsella tulee lyhyt tai pitkä vierastamisvaihe ruokia kohtaan ja vähän semmoinen uusien ruokien pelko, niin silloin myös se ruokarytmi luo valmiutta ja uskoa siihen, että uskaltaa luottaa siihen, että vaikka se lapsi ei jollain aterialla kauheasti söisi, niin tietää sekä lapsi että aikuinen, että milloin se seuraava ruoka on ennakoitavissa. Eli siellä on olemassa aina semmoinen turvallisuuden tuntu kuitenkin, että jos mä nyt jätän syömättä, niin en mä koko iltaa joudu niin syömättä olemaan, vaan sitä ruokaa on tulossa sit seuraavalla aterialla. Eli silloin pysyy niin kontrolli aikuisilla niistä ruoka-ajoista, mutta lapsi saa itse päättää, että paljonko sitten syö milläkin aterialla. Ja jos olette siellä siinä vaiheessa, että se aloittaminen on ehkä juuri tapahtumassa tai on ajankohtaista, niin varsinkin näillä alle vuoden ikäisillä ja silloin kun unta vielä päivään tulee paljon, niin menestyksekkäintä on sijoittaa niitä ateria-aikoja heti kohta aina unien jälkeen, ennen kuin sitä väsymystä ehtii kertymään ihan kauheasti. Eli silloin hyvin levänneenä, niin on todennäköisempää, että se lapsi jaksaa kiinnostua niistä ruuista ja opetella sitä uutta, kun sitten taas, jos aletaan olla lähempänä päiväuniaikaa, niin se voi olla, että siinä vähän sitten turhautuu tai ei enää jaksa sen vuoksi, siksi ne ruokamäärät jää pieniksi tai maistelut huonoiksi. Siinä saattaa niin kuin huomata, että joskus voi tarkkailla, kaikilla siihen ei ole tarvetta, vaan lapset syö tosi hyvin vielä ennen sitä nukkumaan menoakin, mutta kannattaa niin kuin tarkkailla sitä omaa lasta, että voisiko sitä kokeilla eri aikaa, vaikka siinä päivärytmissä sitä ruokailua, jos se ruoka maistuisi paremmin. Ja siitä ruokapuheesta vielä, niin ehdottomasti semmoinen kannustava ja rohkaiseva on semmoisia adjektiiveja, mitä siitä kannattaa käyttää ja millaisia sanavalintoja siinä tehdään ja miten niin kuin myös
tukea sitä lasta siinä ruokailussa. Eli niin kun ei tarvii vaan istua mykkänä siinä ruokapöydässä ja miettiä, että mun nyt täytyy suhtautua tähän neutraalisti tähän ruokailutilanteeseen, vaan kannustaa saa ja tehdä sitä lasta vähän niin kuin uteliaasti kysellä ja rohkaista ehkä niiden uusien makujen, vähän tarjota jotain tai antaa jotain houkuttimia, varsinkin siellä lähempänä vuodeikää, ihan pienillä. He nyt yleensä aika hyvin niin kuin ottaa vastaan sen, mitä tarjotaan, ainakin maistelevat ja sen jälkeen kertovat, että oliko hyvää vai ei. Jotenkin sen ilmaisten eleillään tai ilmeillään. Mutta sitten lähempänä vuoden ikää, niin voi jo kysellä vähän sitten, että miltähän toi porkkana tosiaan, että rouskahtaakohan se suussa vai onkohan se pehmeää, että sitä voisi kokeilla. Tai vähän muistutella, että mitä kaikkea siinä lautasella on, nimetä niitä asioita tai laittaa houkuttelevasti tarjolle jonkun tietyn asian siihen. Niin siellä jollain heräsi taustaääni, elämän ääni, ihan. Niin saa kannustaa ja saa rohkaista, mutta semmoisena kantavana periaatteena se, että pakkoa ei kannata ruokapöytään tuoda, vaan aikuinen päättää milloin syödään ja aikuinen päättää mitä syödään. Ja ne on yleensä semmoisia, mistä kannattaa pitää kiinni, mutta sitten se lapsi saa itse päättää siitä, että mitä sinne suuhun asti menee. Ja se tuntuu joskus tosi hurjalta ja vaatii niin kuin rohkeutta, jos tuntuu, että sitten on hetkiä, kun sitä ruokaa ei juurikaan sinne vatsaan asti päädy. Kannustamalla ja rohkaisemalla sitä saattaa jotain saada sinne menemään, mutta tosiaan ei kannata liikaakaan lähteä sitten liian leikin kautta sitä ruokailua toteuttamaan tai varsinkaan sitten rakentamaan siihen ruokailuun niitä negatiivisia sävyjä sen pakon kautta, että pitää vaikka syödä se lautanen joka kerta puhtaaksi tai muuta, koska niistä helposti sit jää niistä ruokailutilanteista vähän semmoinen huono mieli, mikä ei sitten helpota seuraavaa ruokailutilannetta taas noin pitkällä aikavälillä ajatellen, niin voi aiheuttaa sitten ongelmia. Et se voi olla, että ruoat muuten maistuisi, mutta ne on vähän virittyneitä huonosti ne ruokailutilanteet, niin sitä pystyy ehkäisemään sillä, että pitää sen ilmapiirin ruokapöydässä semmoisena hyvänä ja kannustavana, että se lapsi rohkaistuu sitten maistelemaan. Mutta niiden puheiden lisäksi nyt tosiaan tosi paljon myös aikuisten ruokavalinnat ja se, että miten me siinä ruokapöydässä suhtaudutaan ruokaan sen lapsen ympärillä, niin ne heijastuu sinne lapseen ja lapsen valintoihin yllättävän paljon, mutta niin kun, muistakaa, että tämä kaikki on kuitenkin semmoista rajallista ja joitain asioita pystyy hallitsemaan tässä lapsen ruokailussa ja kasvatuksessa ja joitain sitten taas ei. Eli on myös niitä perheitä, missä esimerkiksi aikuisella on vakavat ruoka-aineallergiat ja sen vuoksi aikuinen, vaikka äiti tai isä syö täysin eri ruokaa kuin se lapsi, mutta silti lapsista kyllä voi kasvaa aivan niin kuin hyvinkin monipuolisia ruokailijoita. Että se ei myöskään ole yleensä yhdestä asiasta kiinni, vaan tässä on monta asiaa, mihin pystyy sitten itse vaikuttamaan ja sitten on asioita, jotka ihan on kyllä meidän vaikutuksen ulkopuolella, että mitä se lapsi oppii ja millaisista ruuista pitää. Mutta todennäköistä on se, että niin kuin yleisesti ottaen se perheen ruokakulttuuri kyllä aika vahvasti yleensä periytyy sitten lapsille, että se mihin on tottunut lapsena, niin sitä kohti se muovautuu, kun aikuisuutta kohti mennään, niin myös ne omat makumieltymykset. Mutta sitten hypätään ihan sinne käytännön ruoan valmistamiseen ja mennään kohta sitten pikkusen siihen alle vuosikkaan ruokailuun tässä jo samalla. Eli tosi moni. Mä teen esityksen, mulla tapahtui jotain äsken tuossa. Kuitatkaa joku, että näkyykö teille noi diat, Maarit vaikka? Ei taida liikaa. Kyllä. Ja näkyy tää vinkkejä ruoan valmistamiseen. Vinkkejä ruoan valmistamiseen. No niin, hyvä. Joo, siinä äsken tapahtui jotain mystistä. Jop. Mutta siis suurin osa ruuista on tosiaan hyvin helposti muokattavissa koko perheelle sopiviksi. Se voi olla iso osa, kun jättää vain suolan pois, niin sopii ihan semmoisinaan meidän perusarkiruuista. Mutta sitten tarvittaessa voi ottaa se pienen ihmisen annos sieltä erilleen ennen kuin lisätään sinne esimerkiksi sitä suolaa tai semmoisia mausteita, jotka sitten ei lapselle
sovellu, joita ei ihan hirveää määrää loppujen lopuksi ole, kun vaan muistetaan tosiaan ravitsemussuositukset. Tuo oli muuten hypännyt hassuun väliin toi. Ja. Joo, eli tosiaan esimerkiksi vaikka keittoruuista niin pystyy ottamaan erikseen soseutettavat asiat sieltä ennen kuin lisää sen suolaisen liemen sinne ja soseuttaa sitä tai ottaa sormiruokapaloja siellä. Uuniruokia pystyy valmistamaan muffinsipuuissa tai sitten tehdä sen koko uuniruoan vaikka kiusauksen siten, että se sopii koko perheelle ja maustaa sitten vaan suolalla sen aikuisten annoksen tai isompien annoksen lautasella. Mutta jos valmistaa uuniruokia vauvalle, niin se kannattaa muistaa hyvissä ajoin peittää vaikka foliolla, niin siihen ei muodostu sitä kovaa pintaa, mikä ei sit sovi soseuttamiseen tai voi olla tosi hankala syödä sille pienelle lapselle. Ja sitten on monia tuossa aineistossakin, minkä linkkasin tuonne keskusteluun, niin siinä on tosi hyviä suolattomia leipäreseptejä, mitä pystyy kerralla tekemään vaikka isomman satsin pakkaseen, niin on semmoisia helppoja sormiruokia, pehmoisia rakenteita, mitkä sitten maistuu monesti niin sille pienelle syöjälle kuin sit koko perheellekin. Mutta sitten hypätään vähän sinne imeväisikäisen ravitsemukseen, mitä ne oli nyt ne stepit sit silloin ruokailua aloittaessa. Eli suurin osa lapsista pärjää ja kannattaakin sinne puolen vuoden ikään mennä sillä täysimetyksellä tai äidinmaidon korvikkeella, mutta sitten puolesta vuodesta eteenpäin niin aina tarvitaan jotain siihen rinnalle, jotta sieltä saadaan ruokavaliosta sit kaikki, mitä tarvitaan. Ja siksi ne kiinteät neuvotankin aloitettavaksi 4-6 kuukauden iässä huomioiden ne lapsen tarpeet yksilöllisesti. Toisilla se on jo lähempänä sillä 4 kuukauden jälkeen ja toisilla sitten hyvinkin riittää sinne 6 kuukauteen. Vielä energiaa esimerkiksi sieltä äidinmaidon kautta ja kaiken muunkin saa. Mutta 6 kuukaudesta eteenpäin tietää, että rautavarastot alkaa olla ehtyneet lapsella ja sitä ei sieltä äidinmaidosta oikeastaan tule, niin sen vuoksi pitää jokin rautalähde saada pikkuhiljaa 6 kuukauden iässä sinne ruokavalioon aika nopeasti. Eli se on yleensä ne puurot tai muut viljavalmisteet, mitä sinne siksi otetaan aika alkuvaiheessa. Ja toinen on C-vitamiini, mitä aletaan tarvita sit energiaan ja raudan lisäksi sieltä ruokavaliosta saamaan. Niin sitä taas sitten ne niin kypsennetyt kuin kypsentämättömät kasvikset paikkaa sitä tarvetta. Näitä ei tarvitse alussa tulla suuria määriä turvaamaan sitä tarvetta, mutta pikkuhiljaa kasvattaen sit niitä ruokamääriä niistä maisteluannoksista lähdetään liikkeelle, niin varmistetaan se, että sieltä saadaan kaikki, mitä tarvitaan. Ja toki D-vitamiini suositellaan aloitettavaksi heti silloin 2 viikon iässä ja täysimetetyillä se 10 mikrogrammaa vuorokaudessa tippoina. Tai sitten jos on äidinmaidon korvikkeella ruokittava lapsi, niin riippuen siitä, että mikä määrä sitä maitoa menee korvikkeena, niin se vähän vaihtelee se D-vitamiinin tarve, mutta näihin olette toivottavasti neuvolasta ohjeistuksen omakohtaisesti saaneet, että mikä on teidän kohdallansa oikea, mutta sitä ei tosiaan sieltä maidon kautta saa nämä pienet riittämiin. Ja tähän aikaan vuodestahan suositusta on sitten meille muillekin aikuisille kaikille. Mutta joo, niin silloin 4-6 kuukauden iässä on oletettavissa, että ne alkaa ne lapsen motoriset edellytykset olla jo semmoista, että pystyy ruokailemaan ja sitten vähän kasvun ja sen yksilöllisen tarpeen mukaan aloitellaan niitä kiinteitä, mutta muita edellytyksiä, mitä siihen tarvittaisiin, voidaan aloittaa, kun tuo ikä, niin on nämä muutamat. Ja nämä on nyt ihan samat, aikopa ruokailla sormiruokailleen tai pääsääntöisesti niin kuin syötettynä, niin samat edellytykset pitää täyttyä kumpaankin. Eli se, että pystyy istumaan tuettuna pystyasennossa, eli joko siinä pieniä hetkiä jo syöttötuolissa kokeilen tai sitten sylissä, mutta pystyy ottaa semmoisen tukevan istuma-asennon kuitenkin, missä on turvallista sit, ettei ne ole puolelta toiselle tai pää taaksepäin, eli hallitsee myös ne päänliikkeet, mutta sen lisäksi pystyy koordinoimaan sitten silmää, suuta ja kättä, eli suomeksi viemään asioita suuhunsa, ja tämän kyllä moni huomaa sitten, milloin se alkaa, sinne menee paljon muutakin kuin sitä ruokaa siinä vaiheessa sinne suuhun, kun tämä kyky kehittyy. Ja sitä liikettä monesti aletaan
mimikoimaan siellä ruokapöydässä silloin, kun muut ruokailee myös, mikä niin kuin kertoo siitä, että alkaisi olla niitä valmiuksia ja ollaan tosiaan kiinnostuneita siitä ruokahetkestä ja seuraillaan sitä muiden syömistä ihmetellen vähän, että eikö minä nyt saa tähän osallistua tällaiseen hupiin, niin siitä alkaa huomata, että nyt saattaisi olla se aika kohdallaan, että milloin kannattaa alkaa ruokailemaan. Ja tämä on tosiaan, just tuossa kurssilla, tästä puhuttiin kurssilaisten kanssa äsken, että tämä on semmoinen asia, missä kanssa kannattaa niin kuin seurata tosiaan sitä lapsen käyttäytymistä. Nämä valmiudet täyttyy vähän eri vaiheissa, mutta siinä on olemassa semmoinen herkkyyskausi varmasti jokaisella lapsella pikkusen eri vaiheessa, että kun niistä on se kova kiinnostus, niin siihen kannattaa kyllä tarttua, koska sitten jos se ehtii se herkkyysvaihe mennä oman lapsen kohdalla ohi, niin se saattaa pikkusen hidastaa sitä uusia ruokin, niiden ensimmäisten maistelujen toteutumista. Niin sen vuoksi tarkkailla vähän niitä merkkejä ja ottaa sitä lasta tuolla 4-6 kuukauden iässä niihin ruokailutilanteisiin ainakin jonkin verran silloin, kun pystyy, niin mukaan ja vähän katsella, että miten siihen suhtaudutaan. Osalla ne tosiaan tulee vasta tuolla ihan 6 kuukauden kieppeillä ne valmiudet, mutta osa on jo hyvin paljon aiemmin sit valmiita maistelemaan. Mutta näiden lisäksi niin pitää tosiaan pystyä sit suussa käsittelemään sitä ruokaa, ja tämä on asia, mikä selviää sit silloin, kun sitä ruokaa eka kerran oikeastaan maistellaan, että mitä sille tapahtuu, että tuleeko se kielellä kolaamalla heti kaikki ulos, sitä ei niin kuin oikein osata käsitellä siellä suussa tai viedä eteenpäin siellä suussa, vai pystyykö lapsi jo vähän niin kuin mutustelemaan sitä suussa, sitä sosetta tai sitä keitetyn porkkanan, perunan palaa tai muuta sormiruokaa, niin että sille niin kuin jotain tapahtuukin ja ehkä alkaa siirtyä sitten sinne vatsan suuntaan myös, niin se on merkki, että sit jos sekään ei täyty, niin sit voi vaikka pari päivää viikon verran odotella ja kokeilla uudestaan ja vaikka antaa sitten sitä lusikkaa tai muuta lapselle käteen, että jos se menee suuhun ja siellä pystyy vähän jo sitä motoriikkaa harjaannuttamaan ihan vaan sitä lusikkaa pyörittelemällä tai puruleluja tai muuta, niin se voi olla, että se sitten aika äkkiäkin sieltä löytyy se valmius ruoan käsittelyyn, mutta se on hyvin erilaista lapselle käsitellä motorisesti sitä kiinteätä ruokaa kuin mitä on se, että juodaan maitoa imemällä, niin sen vuoksi se tosiaan vaatii melko paljon lapselta alkuun, että se lähtee onnistumaan. Ja sitten jos vielä verrataan, että syödään sosetta lusikalla tai syödään sormiruokaa, joka on sitten hyvin erilaisia rakenteita, niin se vaatii myös erilaista motoriikkaa ja siihen palaan tuolla sitten tonnempana, että miksi se on tärkeää huomioida, mutta sitä suuta käytetään silloin hyvin eri tavalla. Jep. Mutta alkuun tosiaan yksilöllisesti pienillä annoksilla, mikäli ei lääkäri ole jostain syystä muuta määrännyt, eli suurin osa lapsista aloittaa silloin 4-6 kuukauden iässä maisteluannoksella, mistä puhutaan, että on semmoinen pikkurillinpään kokoinen annos suunnilleen sitä ruokaa, lusikan kärjellinen niin sanotusti, eli ei mitään tähtitieteellisiä määriä. Ja se kannattaa ehdottomasti ajoittaa alkuun ja vielä pitkäänkin sitä imetystä turvaten, jotta se imetys säilyisi sitten ensisijaisena tai maito niin ensisijaisena energianlähteenä ja ravinnonlähteenä ja nesteenlähteenä. Ja niitä tulisi alkuun vain niitä makukokemuksia, mikäli sitä ei ole kiireellä mitään tarvetta kasvattaa sitä ruokaa. Ja sitten se lähtee sitä pikkuhiljaa kasvamaan teelusikallisiin ja ruokalusikallisiin ja isompiin annoksiin. Mutta se imetyksen turvaaminen siis siten, että aina varsinkin alkuvaiheessa niin muistaa, että ensin se maito ja sitten heti maidon jälkeen vaikka se pieni maisteluannos, niin silloin se lapsi täyttää sen mahansa sillä maidolla niin kuin kuuluukin ja sitten otetaan vaan niitä uusia makuja, että se suolisto alkaa tottua ja toisaalta suu alkaa tottua siihen, että myös uudenlaisia rakenteita ja tosiaan makumaailma lähtee avartumaan sitä kautta. Mutta ei ole tarvetta niillä täyttää sitä energiamäärää vielä siinä vaiheessa. Mutta sitten pikkuhiljaa siinä alkaa kuitenkin huomaa, että lapsi jaksaakin sen maidon päälle syödä ehkä isompia annoksia. Ja ne lähtee luonnostaan kasvamaan sitten. Ja lapsi luontaisesti lähtee sitten vähentämään pikkuhiljaa niitä maitomääriä. Ja se kiinteä ottaa siellä sitten suurempaa roolia. Mutta jos tuntuu, että sitten ne kiinteät ei niinku lähde missään vaiheessa kasvamaan ne määrät, niin silloin viimeistään 9 kuukauden kohdilla voisit kokeilla ja ottaa ja kääntää vähän toisinpäin jonkun aterioista, että antaakin ensin sitä kiinteitä ja katsoo meneekö sitä sitten paremmin
eli täyttääkin sitä vatsaa vähän enemmän sillä, ja sitten ottaa sen maidon siihen päälle, ja osalla aterioista voi vielä ihan hyvin pitää sen järjestyksen sitten toisinpäin. Mutta nämä on yksilöllisiä ja riippuu siitä, että miten lapsi kasvaa ja miten ne ruuat lähtee maistumaan. Lapsissa on tosi isoja eroja. Joku menee sillä 1-2 pienellä lusikallisannoksella niitä ensimmäisiä kuukausia ja toisilla alkaa heti kasvamaan ne ateriakoot ja silti säilyy siellä se maito hyvin mukana. Eli hyvin erilaisia voi olla ne tilanteet siellä perheissä. Mutta kuitenkin pyrkien siihen, että vielä ne sinne vuoden ikään asti niin turvataan sen imetyksen säilymistä siinä maidon rinnalla, vaikka ne pikkuhiljaa alkaa sitten niin kuin kiepsahtamaan toisinpäin ja vuoden iästä sitten voidaan siirtyä sitten niihin, tai tavallaan silloin pitäisi ajatella, että se kiinteä on sitten se pääasiallinen ravinto, vaikka sitä imettämistä sitten voi ja suositellaankin jatkettavan vielä siinä ohella, jos perhe niin haluaa. Mutta tosiaan jotain makuja sinne silloin puolen vuoden iästä eteenpäin niin tarvitaan turvaamaan sitä kasvua. Kuten sanottu, se ruokarytmi on tärkeä pohja sille uuden oppimiselle monestakin syystä. Ja heti alusta asti nykysuosituksen mukaan niin saa aika rohkeasti lähteä tarjoamaan verrattuna aiempaan. Eli enää ei samalla tavalla opeteta, että jos ei ole jotain allergiaoireita, tuu vahvoja, silloin edetään varovaisemmin, mutta mikäli ei ole mitään vaikeita oireita tai odotettavissa, niin silloin aika nopeassakin tahdissa saa esitellä niitä uusia ruoka-aineita. Useamman viikossa tai vaikka päivässäkin, niin muutama jo sitten näille vähän kasvaneemmille lapsille ihan hyvin voi tulla uusia makuja, jos ei niistä mitään oireita tule. Sitten jos tulee jotain oireita, poskien helahtamista tai muuta, niin sitten kannattaa vähän niin kuin katsoa taaksepäin ja miettiä, että mikä sen oireen aiheutti ja ehkä hetkeksi aikaa jättää sitä pois, mutta taas 1-2 ja kokeilla uudestaan. Eli ihan kotona voi tehdä niitä kokeiluja silloin, jos puhutaan lievistä allergiaoireista. Että totta kai sit, jos on pahempia oireita tai suolioireita, niin sitten kannattaa hakeutua kyllä tutkimuksiin. Mutta nämä lasten allergiat väistyy suurelta osin tosi äkkiä ja pienet oireet, niin voi olla, että tosi pienelläkin odottamisella niin häviää. Ja joo, alusta asti kannattaa lähteä aika monipuolisuutta kohti pyrkimään, hyväksyen se tosiasia, että se uusien makujen vierastaminen on todella yleistä ja normaalia. Eli osalle sitä tulee silloin ennen vuoden ikää, mutta osa taas on tosi uteliaita maistelijoita vielä silloin vauvavuonna ja vielä vähän taaperovuodenkin puolelle, mutta monesti jossain vaiheessa sitten tulee ainakin hetkellinen stoppi. Ei kaikille, mutta suurimmalle osalle, milloin tulee enemmän sitä vierastamista ja uusiin ruokiin aletaan suhtautua vähän skeptisemmin ja se on vain tervettä käyttäytymistä myös lapselta. Eli samaan aikaan kun opitaan liikkuu vähän enemmän, niin ensinnäkin se huomio kiinnittyy muualle, mutta myöskin se on vähän suojellut aiemmin se ominaisuus siltä, että sitten ei laitetakaan enää ihan mitä tahansa suuhun, mitä nähdään, vaan suhtaudutaan vähän ruokiin varauksella, mitä uutta tarjotaan. Ja sen takia just se, että nähdään, että joku muu syö sitä, niin voi lisätä sitä hyväksymistä ja sitten maistelukerrat. Eli voi olla, että tarvii sen 15-20 positiivista kokemusta ruokailutilanteissa siitä ruoka-aineesta ennen kuin varsin tietää, että maistuuko vai eikö maistu. Eli niitä pitää olla tosi säännöllisesti tarjolla niitä makuja ja vaihdellen, niin sieltä se sitten monipuolistuu jokaisella pikkuhiljaa ja myös se ruokahalu voi vaihdella tosi paljon. Eli yhdellä aterialla syödään se pakasteherne ja sitten seuraavalla aterialla 3 desiä pastaa ja vähän kastiketta ja vielä huomattavasti jotain muuta päälle. Eli se on hyvin luontaista lapsille, että sen kasvun mukaan ja sen mukaan, miten niitä hampaita tulee ja kuun aselun mukaan, niin ne ruokamäärät vaihtelee tosi paljon ja siitä ei kannata olla huolissaan, mikäli lapsi kasvaa ja kehittyy normaalisti. Ja luontaisesti lapset siis pitää yleensä makeista asioista ja sitten taas karvas, eli mitä on monissa kasviksissa, niin sitä lapset sitten luontaisesti vierastaa ja sen vuoksi se stoppi tulee monesti just niihin kasviksiin, vaikka makeat asiat tai banaani tai mustikat tai muut maistus, niin sitten tämmöiset karvaammat vihannekset, niin kuin kaalit tai porkkanat ja muut, niin voi olla, että on sitten niitä, mitä lähdetään vähäksi aikaa vierastamaan siellä ruokavaliossa.
Hypätäänpäs vielä tuonne pikkusen taaksepäin. Mä olin tuolta piilottanut. Vielä muistutukseksi kertaalleen tässä välissä nämä vauvan ruokaportaat. Eli kerron sen äskeistä, eli sitä, että mistä lähdetään liikenteeseen 4-6 kuukautta on aikaa, kun harjoitellaan tavallaan niitä perusmakuja ja sanotetaan ruokahetkiä ja alkaa se ruokapuhe vähän kehittymään tai sen ymmärtäminen, mutta se imetys tapahtuu edelleen lapsentahtisesti ja se, sieltä saadaan se pääasiallinen ravinto ja sitten ennen 10 kuukauden ikää monipuolistetaan sitä ruokavaliota turvaten kuitenkin se imetys ja aletaan vähän tutustua uudenlaisiin rakenteisiin. Jos syödään soseita, niin muistetaan lähteä karkeuttamaan soseita ennen sitä. Eli alussa kun lähdetään aika sileästä yleensä liikkeelle ja kannattaa lähteä, niin 10 kuukauden iässä siellä alkaa olla jo selvästi rakenteita. Eli jos ajateltaisiin itse soseuttaa, niin enää niin kuin haarukalla sitten soseutettaisiin tai lihat tarvittaessa sitten jollain vähän järeemmällä aseella. Mutta siinä saa olla semmoista rouheutta. Sormiruokailussa se tulee sitten jo vähän luonnostaan. Ruokailumaailmaan tutustumista ja mukia voi kanssa alkaa ottaa sitten käyttöön aterioilla jo tuolla lähempänä 10 kuukauden ikää, että se alkaisi tulla totuksi. Samoin lusikka kannattaa ehdottomasti olla jo tuossa vaiheessa viimeistään. Voi olla jo ihan 6 kuukaudesta, vaikka ei sillä itse mitään suuhun laitettaisi, niin mukana sen mallioppimisen vuoksi siellä ruokailuissa. Ja joo, se pinsettiote, mikä tuossa välissä suurimmalle osalle kehittyy, jokaiselle omien taitojen mukaan, niin sitä myös siellä ruokapöydässä voi alkaa harjaannuttaa, sit, kun se on kehittynyt, vaikka niillä marjoilla tai muilla sopivilla pienillä pastoilla tai muilla sitten, mitkä on turvallisia kuitenkin lapselle ruokailla, niin ottaa niitä sormiruokia viimeistään siinä vaiheessa mukaan, kun pinsettiote kehittyy, jos aiemmin on mennyt soseella. Ja sitten toi 10-12 kuukautta, eli kun lähestytään sitä vuoden ikää, niin alkaisi olla aika laaja skaala sitten jo niitä eri ruoka-aineita. Kaikki ruoka-aineryhmät, mitä vilautan tuossa kohta, niin olisi käytössä. Ja ruoka alkaisi maistuttaa niin kuin aika pitkälti sitä samaa, mitä perheen aikuiset syö, mutta edelleen muistaen se suolarajoitus ja hapamaitotuotteethan voi olla tuossa vaiheessa jo sitten käytössä myös. Mutta aletaan olla jo vähän omatoimisempia ruokailuita tai kannustetaan siihen yrittämiseen ainakin. Alkaisi olla se ruokarytmi jo muotoutunut suunnilleen samaksi kuin muulla perheellä. Jep, sit hypätään sinne, mikä jo äsken vilahti. Tämä näkyy teille varmaan vähän huonosti, mulle vielä huonommin tässä esittäjä näkymässä, mutta tämä on nyt se rohkaisulista, minkä tekin olette todennäköisesti saaneet neuvolasta mukaan. Ja tämä on se, mikä on muuttunut edellisistä suosituksista vuonna 2016. Niin aika isostikin, kun sanoin tuolla aiemmin, että nykyisin saa tarjoa niin kuin useampia makuja tai rohkeammin eri makuja, vaikka päivittäin tuoda sinne uusia, jos ei niistä tule mitään oireita. Niin tämä rohkaisulista nyt kannustaa nimenomaan siihen. Ja tässä näkyy nyt ne ruoka-aineluokat, mistä tuossa taisin äsken mainita. Eli siellä on ensimmäisenä noita kasviksia ja juureksia, perunaa, sitten on marjat ja hedelmät, sitten tulee viljavalmisteet, liha, kala, kananmuna ja sitten toisiksi viimeisenä on ne maitotuotteet ja sitten vielä ravintolarasvat siellä yhtenä välikkönä. Ja tämä on oikeastaan hirmu hyvä järjestys, jos haluaa jotain rakennetta siihen, että miten tämä nyt toimii, niin lähdetään vasemmalta oikealle etenemään siinä, että miten niitä sitten lähdetään niitä ruokia yleensä esittelemään. Eli nuo kasvikset ja vihannekset on semmoisia, mitä varsinkin alkuun yleensä kypsennettynä ja silloin kypsennettynä ne on semmoisia, mitä se kehittymätön suolisto vielä alkaa ensimmäisenä hyvin sietämään. Ja on semmoisia perusmakuja, melko mietoja makuja, mistä on helppo lähteä liikkeelle. Ja samoin noi marjat ja hedelmät, ja ne on niitä, jotka turvaa sitä C-vitamiinin saantia silloin alussa, niin joku niistä kannattaa heti alkuun napata sieltä mukaan, ja melko samoja aikoja sitten jo jotain tuolta viljavalmisteluokastakin. 5 kuukautta pitää olla viljavalmisteille täynnä, mutta sen jälkeen, jos aloittelee jo ennen puolta vuotta, niin myös näistä voi niitä makuannoksia alkaa antamaan. Viimeistään silloin 6 kuukauden iässä sitten melko nopeasti jotain kasvista ja viljavalmistetta kehiin. Ja sitten pikkuhiljaa puolen vuoden jälkeen niin sinne saa ottaa hetikin mukaan noita proteiineja. Niitä ei tarvitse olla suurta määrää kerrallaan, mutta niissä muistaa myös se vaihtelu. Ja se, että sitten kun lähtee maistelemaan, niin tosiaan tulee pikkuhiljaa lähtee kerryttämään jokaista näistä raaka-aineluetteloista, että ei niinku
käy niin, että siellä kasvaa pelkästään toi viljavalmisteet, että muistetaan kokeilla eri viljat ja vähän gluteenittomiakin viljoja, mutta siellä pyörii sitten vaan 2 samaa kasvista, vaan että ne lähtis kaikki tasapuolisesti kasvamaan noin raaka-ainelokerot tavallaan, mitä on sitten kokeiltu ja maisteltu ja sopivaksi todettu. Proteiineista vaihtelun osalta piti sanomani se, että myös ne kasviproteiinit, mikä oli myös viimeisimmässä suositusuudistuksessa semmoinen, mitä vielä tarkennettiin jälkikäteen, eli että myös ne kasviproteiinit sopii jo aika pienillekin, eli sillä 7 kuukautta viimeistään niin voi alkaa antaa esimerkiksi linssejä ja soijarouhetta, niin sopii ihan hyvin myös sinne pienen lapsen ruokaan, kunhan ne on niitä suolattomia, eli pavut, linssit, maustamaton tofu ja tällaiset, niin sopii hyvin, mutta noi valmiit kasviproteiinivalmisteet, niin kuin härkikset tai nyhtökaurat, ne, missä on lisättyä suolaa, niin niitä ei sitten vielä sinne alle vuoden ikäisille mielellään sen suolan vuoksi. Mutta taas just linssit ja muut niin oikein hyviä, muistaen, että voi toki pieniä vatsanväänteitä niin ihan aikuisella, mutta varsinkin niillä pienillä aiheuttaa silloin ensimmäisillä maistelukerroilla, niin sitä vähän tarkkailla ja käyttömäärät pieninä silloin alussa ja pikkuhiljaa kasvattaa. Eli varsinainen semmoinen vasta myöhemmin aloitettavien ryhmä on sitten toi maitotuotteet. Juotavat maitovalmisteet tulee vasta silloin vuoden iästä eteenpäin, mutta sitten hapamaitovalmisteita voi tosiaan 10 kuukaudesta ylöspäin sitten jo ottaa mukaan jogurtteja tai viilejä tai raijuustoa myös. Moni siinä vaiheessa sormiruokana sitten kokeilee ekoja kertoja, mutta tarkoitus olisi, että se maito ei juomana vielä syrjäyttä sitä äidinmaitoa tai korviketta, vaan se saisi odotella sitten sinne vuoden ikään saakka. Ja maito on myös semmoinen, mikä sitten vaatii vähän enemmän aikaa, että se suolisto sitä sietää, niin senkin vuoksi tuo 10 kuukautta alkaa olla semmoinen, että yleensä sitten suurimman osan suolisto sitä jo paremmin käsittelee silloin. Ravintorasvoista tosiaan mitä välttämättä, kun maidon kautta lapsi saa hyvin pehmeää rasvaa, sen mitä tarvii yleensä, et ei tarvii lisätä, mikäli ei kasvossa ole jotain, että lääkäri sitten erikseen suosittelee. Se on helppo tapa lisää sitä energian saantia, sitten pienet rypsiöljy tai muut rasvalisät, jos siihen olisi tarvetta, mutta muuten ei tarvitse erikseen miettiä, että vaikka sen suolettoman leivän päälle levittäisi jotain levitettä tai muuta. Se lapsi kyllä periaatteessa pärjää ilmankin ihan vuoden ikään, mutta sitten taas nämä ei ole myöskään millään kieltolistalla, vaikka ne siellä viimeisenä onkin, vai jos nyt käyttää ruoanvalmistuksessa rypsiöljyä muullekin perheelle, niin ihan yhtä lailla se lapsi voi sitä jo sieltä 6 kuukauden iästä käyttää myös kasviöljyjä ja tuommoisia niin kuin kasviöljypohjaisia levitteitä, kunhan katsoo, että ne ei ole mitään suolaisia versioita sitten, niin pystyy hyödyntämään sitten leivonnassa tai siinä ruoanlaitossa niitä kyllä myös sinne lapselle. Mutta muuten yleensä tolleen ekstrana niin käytetään vaan sitten, jos on jotain huolta kasvussa tai muussa. Ja tämä on nyt se lista tosiaan, mistä voi sitten vähän tsekkailla, että miten montaa erilaista kasvista ja muuta meillä siellä on, että ne pysyy ne kaikki luokat sitten monipuolisina, mutta on myös niitä asioita, mitkä sitten sinne alle 1-vuotiaalle ei sovi sinne ruokavalioon tai joita ei suositella käytettävän. Ja sekin näyttää hurjalta se lista, mutta loppujen lopuksi nämä on niin kuin melko loogisia ja näistä moni on teille tuttuja ja odotusajalta suosituksina. Eli samoja suosituksia sinne säilyy aika pitkälti. Osa näistä perustuu hygieniaan, elintarvikehygieniaan ja sen kautta seuraaviin riskeihin ja osa sitten esimerkiksi kertymiin, jota niihin raaka-aineisiin helposti tulee. Niin käydään tämä lista nyt kanssa kaikilta varalta läpi ja kysykää, jos on jotain epäselvyyttä. Sen muistutan, että yksi asia sieltä tippuu ainakin pois. Imettäjille raskaana oleville se hauki on siellä kieltolistalla ja silakat taitaa olla kanssa vielä nykyään niin kuin näiden elohopeakertymien ja dioksiinikertymien vuoksi, mutta tänne alle 1-vuotiaalle niin kalana pystyy tarjoamaan pienen annoksen myös sitä haukea, koska sen käyttömäärät on niin paljon pienempiä. Eli imettäjälle ei suositella, mutta pienelle lapselle saa pienen määrän halutessaan tarjota. Ei se ole mikään välttämättömyys vielä, sillä muillakin kalalajeilla voi kyllä ihan hyvin maistelua tehdä. Mutta varsinaista kieltoa sille ei ole annettu tai suositusta enää tässä vaiheessa. Mutta mille on annettu, niin nitraattia keräävät kasvikset, eli yleensä hyvin tummanvihreät kasvikset, lehtivihreät, eli
lehtikaali tai salaatit, rukolat, tuoreyrtit on näitä, ja sitten muun muassa juureksista punajuuri ja kurpitsat on semmoisia, mitä ei suositella alle 1-vuotiaalle käytettäväksi, koska tuo nitraatti on semmoinen, mikä vaikuttaa sitten hapen kuljetukseen niillä pienillä niin vahvasti, että siinä on omat riskinsä. Kurpitsoista kesäkurpitsa, joka ei ole varsinainen kurpitsa, niin sitä taas sitten voi käyttää. Se on semmoinen mietomaku, minkä moni sitten ensimmäisten makujen joukossa hyväksyykin hyvin, niin sitä pystyy käyttämään, mutta muita kurpitsoja ei suositella. Joissain kaupan soseissa näkee kurpitsaa, mutta silloin niissä on testattu ne pitoisuudet, että ne ei pitäisi olla niin suuria, että sitä tarvitsisi olla huolissa. Eli niitä kyllä voi käyttää, jos ne on päässyt kaupan hyllyyn asti, niin todennäköisesti on aika turvallisia silloin. No sitten peruna, joka on muuten niitä yleensä ensimakuja, ei kaikilla, mutta suurella osalla, on erittäin sopiva, mutta sillä poikkeuksella, että varhaisperunat, eli ne mitkä kypsyy ennen juhannusta, niin niitä ei suositella alle 1-vuotiaille, koska niissä helposti solaniini ja nitraattipitoisuus kohoaa korkeammaksi, kun niissä ei ole sitä kuorta vielä suojaamassa. Et sitä myöhemmin kypsyneet on erittäin ok, mutta niin kuin muutenkin näille allevuosikkaille kannattaa olla aika tarkka siinä elintarvikkeiden laadussa, niin perunoidenkin kohdalla, jos se peruna vihertää mistään kohtaa, niin silloin se on ollut kosketuksissa auringonvalon kanssa silloin kasvaessaan, ja silloin siihen kertyy enemmän sitä solaniinia, eli niitä vihertäviä perunoita ei kannata pienille tarjota, ja se ei riitä, että sitä poistaa sitä vihertävää osaa, vaan se on silloin se koko peruna, ja samoin idut, jos on itänyt peruna, niin niitäkään ei näille alle vuosikkaille. Mutta muuten peruna erittäin hyvä ja helppo yhtenä pohjana siellä ruokavaliossa. No sitten raat, kalat ja äyriäiset, tyhjiö- ja suojakaasupakatut valmisteet tai kylmäsavustetut listeriariskin vuoksi on edelleen alle 1-vuotiailta pois, niin kuin silloin, mulla nyt hyppii nämä, sori. Vielä tällä alle 1-vuotiailla samalla tavalla kuin raskaana olevilla listeriariskin vuoksi pois. Nitriitti lisäaineen ja suolan kovan rasvan vuoksi makkarat, nakit, leikkeleet, ja näähän on rajoitettuja tuotteita vielä kouluikään asti, eli 1-vuotiaana saa sitten, tai siitä eteenpäin suositus on makkara-ateria viikossa maksimissaan 2 vuoden ikään asti, ja siitäkin asti niin sitä, että niitä ei tulisi turhan montaa per viikko. Eli on rajoituksia ennen kuin aletaan olla kouluiässä, eikä ne toki silloinkaan ole suositeltavia ihan päivittäiseen käyttöön, varsinkaan noin makkararuuat. Ihan sen suolapitoisuuden ja muunkin vuoksi. No sitten maksaruuat korkean A-vitamiinipitoisuuden takia ja öljykasvien siemenet, mitkä on myös silloin raskauden aikana rajoitettavia ja imetyksen aikana myös. Ja öljykasveja siis muun muassa pellava, pinja, chian siemen, hampusiemenet ja kurpitsan ja myös auringonkukan ja unikon siemenet. Jos no pienelle ei kannata tarjota niin pienissäkään määrin, mutta jos niin imettäjänä ajattelette, niin sitten taas jos esimerkiksi jossain leivässä on käytetty leivontaan pieniä määriä näitä, niin silloin ne ei haittaa. Mutta esimerkiksi sitten tuommoinen chia, tuorepuuro tai muu, niin en suosittelisi imettäjälle vielä, enkä sitten näille alle 1-vuotiaillekaan, että tuorepuuroja jos tekee niistä kaurahiutaleista tai muista, koska ne tuorepuurot sopii myös näille vauvoille sit kaurahiutaleista tai muista kypsennetyistä hiutaleista tehtynä. Mutta täällä listalla on sitten noin raakaviljapuurot, niin hyvä muistaa, että ne taas sit ei puolestaan mene, eli silloin puhutaan siitä, että se vilja on niinku kypsentämätöntä. Mutta tuorepuurot, esimerkiksi jogurtista ja kaurahiutaleista tehyt, niin voi tarjota myös pienelle lapselle, kunhan se jogurtti on semmoista, mikä ikään nähden sitten sopii. Aprikoosin siemenet kieltolistalla, samoin hunajat, niin kuin on ollut, onkohan se vielä raskaana olevien suosituksessa itse asiassa, nytpäs en muista, mutta alle 1-vuotiailla on sen botuliinivaaran tilalta. Ja kasvimaidot sopii, muut, eli vaikka kaurapohjaiset, soijapohjaiset, mantelimaidot ja muut, niin periaatteessa esimerkiksi ruoanvalmistukseen voi käyttää, kunhan valitsee semmoisia, mitä ei ole vitaminoitu. Mutta riisimaito on semmoinen, mitä ei suositella alle 1-vuotiaille ja alle 6-vuotiaillekin, vaan hyvin rajoitetusti, koska siinä sitten helposti nousee noin arseenipitoisuudet. Jos sitä suuria määriä käytetään, niin liiallisiksi, kun on pieni kroppa, niin siihen nähdään. Sitten on erilaiset yrttivalmisteet ja vähän niin kuin semmoiseen turvaan liittyvät, että ei oikein tiedetä, mitä ne välttämättä pitää sisällään, niin voi olla turvallisuus
riski, niin siihen liittyviä oikeastaan nämä seuraavat, samoin merilevävalmisteet ja sitten kanelista. Se Ceylon kaneli on semmoinen, mitä myös alle 1-vuotias voi syödä pienemmän kuin mariinipitoisuuden vuoksi, mutta se perinteinen kaneli, niin sitä ei suositella. Tämä on hirmu pitkä listaus aina. Siinä oli ne suositeltavat, mutta näiden ulkopuolelta niin myös huomatkaa, monet mausteet sopii sinne, kun ne vaan on suolattomia, niin myös vauvaruokavaliossa saa käyttää niitä mausteita, jos se vauva vaan niistä tykkää, mutta niin se oppii monesti tykkää, kun niitä sit siellä perheen ruokavaliossa on. Yrteistä myös maustamiseen voi käyttää niitä kuivattuja yrttejä, eli tuoreet on tuolla ei-suositeltujen listana suuressa määrin sen nitraatin takia, mutta kuivattuja voi pieninä määrinä käyttää maustamiseen. Hei, kysykää ja keskeyttäkää sitten, jos on tosiaan jotain, mitä haluatte kysästä aina välillä. Mutta siinä oli oikeastaan ne semmoiset ravitsemuksellisesti tärkeimmät muistaa silloin, kun sitä ruokailua aloitetaan. Mietin, kohta käyn tässä pikkusen läpi sitä sormiruokailua ja samalla puhutaan kyllä pikkusen myös sitä syöttämisestä, että mitä ero niissä ehkä on tai mitä pitää huomioida. Mutta tähän väliin, jotta katkaisen omaa puhettani, niin laitan tuolta pyörimään hirmu hyvän videon muistutuksena tästä turvallisuudesta liittyen myös tähän sormiruokailuun. Oikein toteutettuna se on ihan yhtä turvallista kuin se ruokailukin, mutta söipä millä tyylillä tahansa, niin on hyvä pitää huolta, että on valmis siihen tilanteeseen, mikä voi tulla eteen missä tahansa perheessä silloin, kun ruokaillaan. Eikä puhuta välttämättä vauvaperheestä, vaan myös isommista lapsista. Eli se, että se tukehtumisriski on olemassa myös meillä aikuisilla, mutta pienillä tietysti vähän todennäköisemmin. Niin Yle Akuutin sivuilta löytyi hirmu kiva video, niin laitan teille nyt sen videon, osa ehkä vaan kuuntelee, mutta päästä sitten jälkikäteen. Laitan myös linkin tonne keskusteluun, niin katsotaan, että saan tuosta äänet ja kaikki teille pyörimään. Sisällytä ääni tuolta. Niin, että mikä oli se ensiapu nyt, sit, jos se tukehtumistilanne tulisi vastaan siellä ruokailutilanteessa, niin ne ensiaputaidot kannattaa kerrata vielä silloin, kun on esimerkiksi alkava sormiruokailija tai ruokailija perheessä, niin sitten hädän tullen osaa toimia. Nyt laitan täältä pyörimään. Huikatkaa, jos ei näy ihan mikki auki, niin mä en välttämättä tule. Siinä oli nopeana kertauksena nyt videomuodossa ne ensiapuohjeet ja SPR:n sivuilla esimerkiksi ne voi
kerrata tai vaikka halutessaan ihan ilmoittautua kurssillekin, jos haluaa. Mutta no akuutivideot oli myös semmoinen hyvä pikakertaus siihen, että mitä silloin tilanteessa tehdään. Ja jokainen perhe ei todellakaan tule näitä kohtaamaan, ja älkää niinku liikaa säikähtäkö, mutta ne on kuitenkin aina mahdollisia, mutta nopeasti toimimalla ja sillä, ettei mene siinä tilanteessa paniikkiin, niin suuri osa saadaan ihan kotioloissa sitten menemään ohi. Mutta sitten hypätään tosiaan vähän siihen sormiruokailuun. Nyt teille todennäköisesti näkyy diat. Joo, sormiruokailussa siis ajatus, en tiedä kumpaa te olette ajatelleet lähtevänne alkuun toteuttamaan tai mitä olette ehkä tehnyt sormiruokailuun vai soseruokailuun vai näiden yhdistelmää, sekin on mahdollista, että käytetään molempia, ne on hyvä pitää selkeästi erillään toisistaan, että sille lapselle ei tule vaaratilanteita sen vuoksi, mutta molempia pystyy ihan hyvin myös toteuttamaan ja monesti se on loppujen lopuksi se lapsi siinä perheessä, joka kertoo, että kummalla tavalla tätä totuttelua nyt sitten viedään eteenpäin. Eli voi olla, että sormiruot on aivan no ja vaan lusikka menee suuhun tai sitten toisinpäin, että sitä lusikkaa ei oteta vastaan ollenkaan, vaan vain halutaan kaikki syödä itse, että sitä lasta kannattaa myös kuunnella tässä. Mutta sormiruokailun kantava idea on siis se, että lapsi syö itse kaiken, eli mitään ei laita hänen suunsa valmiiksi, vaan lapsi omin pikkukätösin vie ne ruuat sinne suuhun, mikä tarkoittaa, että silloin se lapsi käyttää vähän useampaa aistia siihen ruokailuun kuin silloin, kun syötetään soseella, eli jolloin kaikki tulee alussa aika sileenä ja samanlaisena koostumuksena, niin sormiruokailussa vaikka pitääkin alkuun lähteä liikkeelle pehmeistä rakenteista ja isoista paloista, niin sinne kuitenkin tulee, ne ruoka-aineet on tunnistettavampia alusta asti sille lapselle. Ja myös värejä tulee eri tavalla, makuja, muotoja, koostumuksia ja niitä tunnustellaan tosiaan myös käsin eri tavalla kuin sitten siinä, että lasta syötetään. Alkuun ei välttämättä mene suuhun suuria määriä, eikä varsinkaan sinne masuun asti, mutta se ei välttämättä, jos aikaisin aloitetaan, niin on niin kuin tarpeellistakaan, vaan tosiaan puhutaan niistä maisteluannoksista, jotka sitten pikkuhiljaa taitojen karttuessa alkaa kasvamaan. Ja 6 kuukauden iässä yleensä on ne valmiudet siinä kunnossa, että pystyy aloittamaan. Ne käytiin tuolla silloin aiemmin läpi, eli istutaan tuettuna ja ollaan kiinnostuneita ja pystytään itse viemään sitä ruokaa suuhun, eikä tosiaan kaikkea kolata vielä poikkeen. Ja samalla tapaa kuin tuolla aiemminkin sanoin, niin myös nämä sormiruoat on viisainta tarjota alkuun silloin imetyksen jälkeen hyvin levänneenä, niin silloin se lapsi jaksaa siihen keskittyä, mutta se ei niin kuin vie liikaa sitä, ei täytä vielä sitä masua välttämättä, jos onkin tosi taitava syömäri heti alusta alkaen, vaan turvataan sitä imetystä. Joo, ja tämä on semmoinen, mitä kun vauvana aloitetaan, niin ei tarvitse ajatella, että sit se lapsi vaan luopuu siitä sormiruokailusta, kun tulee vuoden ikään, vaan kyllä se taaperokin voi vielä sormiruokailee, iso osa taaperoista sormiruokailee, olipa syönyt vauvana syötettynä tai sormiruokaille, niin jossain vaiheessa ne sormet tulee sinne peliin kyllä, ja se on ihan fine. Ei tarvitse syödä vuoden edestä eteenpäin aina haarukalla ja veitsellä ja lusikalla, vaan käyttäen niitä aisteja ja niitä sormia, joita usataan. Mutta se, mikä sormiruokailussa on hyvä, mikä tämä on ehkä viime vuosina noussut niin tosi vahvasti, niin on just se, että tässä on helpompi antaa lapselle se määräämisoikeus siitä, miten paljon hän milläkin aterialla syö ja mitä hän sillä aterialla syö. Eli tässäkin meidän tehtävä antaa niitä hyviä vaihtoehtoja siihen aterialle. Alussa ei tarvitse aterialla olla kuin sitä yksittäistä asiaa, mitä maistellaan, mutta sitten pikkuhiljaa tosiaan kohti vuoden ikää mentäessä, niin moni puolustaa myös sitä lautasmallia, että mitä yhdellä aterialla tarjotaan, jolloin se lapsi sitten voi olla, että jättää jonkun ateriaosan syömättä ja syö yhtä tai kahta, tai voi olla, että syö niitä kaikkia. Mutta tässä on tavallaan helpompi antautua siihen lapsen tahtisuuteen, mitä ruokailussa suositellaan ja mitä on myös mahdollista toteuttaa soseruokaillen. Eli muistakaa, että tämä ei ole ainut oikea tapa toimia, vaan jokaiselle perheelle löytyy se oikea kombinaatio siihen lapsen ruokailun opettamiseen. Lapsen tahtisuus tarkoittaa siis sitä, että seurataan niitä lapsen vihjeitä siitä, että milloin se lapsi on
valmis siinä ruokailussa, ei tuputeta ylimäärin, vaan luotetaan niihin kylläisyys- ja nälkäviesteihin. Ja sormiruokailussa se on helpompaa, koska siinä ollaan muutenkin vähän niin kuin kädet pois siitä tilanteesta aikuisina. Mutta myös tosiaan sosiaaliruokaillen, kun tarkkailee sitä, että milloin se lapsi ei sitten enää sitä lusikkaa sinne suuhun halua tai näyttää semmoisia eleitä, että ei enää halua ruokailla, niin sitten lopetetaan se ruokailu siltä päivää tai siltä aterialta. Sormiruokailu toki tukee niitä lapsen motoristen taitojen kehittymistä myös niissä ruokailutilanteissa, mikä on semmoinen plussapuoli siinä verrattain siihen sosiaaliruokailuun ja vahvistaa sitä silmä- ja käden yhteistyötä. Ja purennan kehittymistä esimerkiksi just sitä suumotoriikkaa niin harjaannuttaa pikkusen nopeammin. Jos haluatte sosiaaliruokailla, niin tästäkään ei kannata potea huonoa omatuntoa, koska nämä taidot kehittyy kyllä muissakin asioissa kuin siellä ruokapöydässä. Eli ne ei ole, se ei ole mikään poissulkeva juttu, mutta niin kuin tiedetään silloin, kun se lapsi sormiruokailee, niin ne saattaa kehittyä pikkusen nopeammin nimenomaan ne ruokaspesifiset taidot sitten. Ja myös koska se lapsi tosiaan näkee ne ruoat ja saa itse sen kontrollin, mitä hän maistaa ja mitä hän jättää syömättä, niin sormiruokailijat kehittyy maistelijoina ehkä vähän rohkeammiksi. He kokee, että heillä on niinku se uskallus sitten maistella ja turvallinen ympäristö maistella niitä uusia ruokia. Ja he tottuu siihen, että esiin tulee erinäköisiä tuotteita ja eri muotoisia asioita ja eri rakenteisia asioita. Mutta siitä huolimatta uusien makujen opettelu vaatii tosi paljon niitä toistoja, eikä ole itsestään selvää, että se sormiruokailijat esimerkiksi säästyisi vierastamiselta tai oppisi heti ne uudet maut tai olisi kaikki tosi uteliaita, vaan tämä on hyvin lapsikohtaista. Sotkua saattaa syntyä, mutta se kuuluu asiaan ja sitä syntyy joka tapauksessa jossain vaiheessa osalle enemmän ja osalle vähemmän, mutta siitä ei kannata stressata liikaa. Mutta sitten jos tuntuu, että se ei halua sormiruokailla sen sotkun vuoksi, niin se voi olla teidän perheessä just se oikea valinta. Opetella sitten sitä lusikan käyttöä ja muuta. Mutta tosiaan se turvallisuus, ja nämä on ihan kumpi tahansa ruokailutapa, niin tärkeitä juttuja. Ja tiedetään, että silloin kun sormiruokailua toteutetaan oikein, eli tarjotaan oikein koostumuksisia asioita pienelle ruokailijalle, aloittelevalle ruokailijalle mahdollisimman isoja ja pehmeitä, ja sitten pikkuhiljaa niitä pienentäen ja kovempia aineita mukaan ottaen, niin se on ihan yhtä turvallista kuin sosiaaliruokailukin. Mutta jos tarjotaan vähän väärän koostumuksia asioita, ei valvota sitä ruokailua, niin silloin ne riskit siinä kyllä voi kasvaa. Mutta turvallisuutta voi luoda sillä, että se istuma-asento on tosiaan hyvä ja pysty, ei takakeno tai ei mikään sitteri tai muu, vaan hyvä istuma-asento. Aina valvotaan ruokailua, eli vaikka se sormiruokailu kivasti vapauttaa ne kädet, niin muistetaan, että ikinä ei jätetä lasta ruokailemaan yksin, koska päästään tuohon edelliseen kohtaan, eli siihen, että se kakoaminen on asia, mikä monesti siihen sormiruokailuun kuuluu ja voi säikäyttää aikuisen, mutta kakoaminen on merkki siitä, että se lapsi on turvassa, eli silloin siellä ei ole mitään tuketta siellä hengitysteissä, mutta sitten jos tulisikin se tukehtumistilanne, mitä varten äsken toi video katsottiin, niin siitä ei lähde mitään ääntä. Eli silloin se lapsi on hiljaa ja se saattaa alkaa sinertää tai mennä tosi semmoisen pelästyneen oloseksi tai vähän hätääntyneen oloseksi, mutta siitä ei lähde ääntä, niin sen takia lasta ei saa ikinä jättää yksin, koska se tukehtuminen ei ilmoita itsestään ulospäin. Sen vuoksi myös on tärkeää tyhjentää suu, kun noustaan pöydästä, tarkistaa, että sinne ei ole jäänyt mitään poskiin. Varmistaa, vaikka pyytää vähän näyttää sitä lasta suuta tai ottaa huikkavettä tai ksylitolipastillia pieni pala tai jotain, millä sitten varmistaa, että se suu on tyhjennetty ja huolehtii tosiaan, että ne rakenteet, mitä tarjotaan, niin on oikeita. Tekipä suseita tai sormiruokaa, niin se monesti helpottaa sitä arjen pyörittämistä, jos se ruoan pystyy tekemään koko perheelle samoista raaka-aineista. Ja se myös helpottaa monesti sitä ruokaoppimista siltä kannalta, että se lapsi tuttuu niihin samoihin makuihin, joka helpottaa sitten tavallaan, kun aiemmin on ainakin ajateltu, että vuoden iässä siirrytään siihen muun perheen ruokavalioon,
niin tavallaan semmoista siirtymää ei tarvitse edes ajatella, vaan se lapsi kasvaa tavallaan niiden samojen raaka-aineiden kautta kohti sitä muiden perheruokia, ja lopulta ne ihan samat ruoat sitten sopii hänelle, että sieltä aiemmin aluksi tarjotaan vaan niitä osia, mikä hänelle sopii, ja pikkuhiljaa sitten sitä samaa ruokaa, niin siinä ei tule semmoista siirtymää johonkin eri ruokiin samalla tavalla. Kun sitten taas jos ajatellaan, että pääsääntöisesti käytettäisiin kaupan valmisoseita, niin se voi olla ne on makumaailmaltaan tosi erilaisia. Se ei ole huonompi se makumaailma tai se ei ole parempi se makumaailma, mutta se on erilainen se makumaailma. Niin sen vuoksi siinä on niinku suurempi siirtymä ehkä sit siihen, että tarjotaan sitä kotona tehtyä ruokaa, missä raaka-aineet voi maistua vähän erilaisilta. Niin sen vuoksi silloinkin, jos alkuun käyttää näitä kaupan soseita, niin pikkuhiljaa on hyvä ainakin osa aterioista vaihtaa sitten kotitekoisiin tai niihin ruokiin, mitä se muu perhe syö, jotta se molemmat makumaailmat tulee tutuksi, mutta myös toisinpäin. Eli jos taas valmistaa kaiken itse, niin mä silti suosittelen, että jonkun noista kaupan soseista tai helpoista vaihtoehdoista opettelee semmoisen, mistä se lapsikin pitää, koska kuten sanottu, ne makumaailmat on erilaiset ja voi olla, että sit jos on tottunut siihen hyvään, että se kaikki on sitä kotona tehtyä, niin sitten se erilainen kaupan makumaailma ei maistukaan siinä hätätilanteessakaan, kun vaikka ollaan koko perhe muuten kipeänä, paitsi vauva, ja jotenkin pitäisi saada ruokittua ja pitäisi olla helppoja vaihtoehtoja tai jostain syystä lapsi joutuukin jonkun muun hoidettavaksi ja pitäisi keksiä sitä tarjottavaa. Niin silloin on helpompaa, että sille lapselle on niitä tuttuja makuja myös jossain semmoisessa valmiissa versiossa. Eli pyritään tekemään sitä omasta arjesta helppoa, vaikka totta kai sitä pakastettua ruokaa voi myös ottaa mukaan, mutta aina se ei vaan ole niin kuin mahdollista. Niitä tilanteita voi tulla. Itse tehden säästää kyllä rahaa, eli tässä on nyt hintavertailu 2019 kasvissoseilla, eli verrattuna siihen, mitä ostaa kaupasta, vaikka ne ei onneksi ole arvokkaita sielläkään, niin kotona pystyy kuitenkin vastaavia soseita valmistamaan yleensä noin 6 purkillisen verran. Eli iso säästö myös noissa lihapohjaisissa soseissa tai missä on proteiini mukana enemmän, niin säästö on samaa luokkaa, mutta on myös tuotteita, joissa se menee toisinpäin. Eli esimerkiksi mangosose on semmoinen, mikä taas on kyllä edullisempaa ostaa purkissa kuin valmistaa itse. Eli eroja on siinäkin. Mutta sitten kun valmistetaan vauvalle ruokaa, niin tärkeää on käyttää niitä laadukkaita raaka-aineita, eli ei mitään pilaantunutta tai homehtunutta tai semmoista, missä olisi mennyt jo käyttöpäivät, vaan niitä semmoisia, mitkä tiedetään vielä olevan hyviä syöntikuntoisia, ettei sieltä tule turvallisuusriskiä sitten. Sen vuoksi pienelle lapselle, jonka suolisto ei vielä sitä samalla tavalla välttämättä pysty käsittelemään kuin meidän pystyisi. Kypsentämismenetelmistä, niin kuin tuossa jos avaatte tuolta itsellenne jossain vaiheessa käyttöön meidän reseptimateriaalia, niin hyviä kypsennysmenetelmiä, mitä sielläkin paljon käytetään, niin on keittäminen, höyryttäminen ja uunissa valmistaminen. Ne on semmoisia lempeitä menetelmiä. Ja toki myös silloin tällöin voi paistaa pannulla, mutta siihen syntyy helpommin sitä kovaa pintaa ja niin kuin karsinogeenia, minkä vuoksi tässä ei ole se kaikkein suositeltavin päivittäiseen käyttöön, mutta höyryttäminen, ja ei tarvitse olla mitään kattilan höyrytysosaa, vaan siellä kattilan pohjalla pienessä tilkassa vettä asioiden höyryttäminen kannen kanssa, niin on semmoinen, mikä säästää hirmu hyvin makuja niistä tuotteista ja ravintoaineista, ei liukene liikaa veteen, ja niihin jää tosiaan makuu niihin soseisiin, mutta on kuitenkin tosi lempeä menetelmä. Ravintoarvon lisäämiseksi voi niitä valmiita soseita, jos tekee, niin esimerkiksi notkistaa sitten joko sillä keitinvedellä tai äidinmaidolla tai korvikkeella, kumpi onkaan käytössä, niin sitä hyödyntää, niin saa sinne esimerkiksi niitä hyviä rasvoja lisättyä ja vähän lisää energiaa ja tuo sitä tuttua makua sinne taustalle, se saattaa helpottaa ruokien hyväksymistä. Ja tosiaan sormiruokailussa niin alkoi muistaa käyttää niitä pehmeitä rakenteita, eli keittää hyvin kasvikset tai kypsentää mitä tarjoaa tai muut ruuat myös. Hei, ja myös mikrokypsennys on hyvä näille vauvaruuille ja toimii pienille annoksille. Jos joskus joutuu tekemään nopeasti sen pienen annoksen, niin muistakaa myös se mikro. Esimerkiksi perunat ja juurekset kypsyy tosi äkkiä mikrossa, myös pienessä vesitilkassa. Mausteita saa käyttää, ei suolaa, mutta muita mausteita.
Voi käyttää suolattomia mausteseoksia tai paprikaa, sipuli, valkosipuli, kuivatut yrtit, tomaattisoseet on tosi hyviä tuomaan sitä makua koko perheen ruokaa ja silloin on myös helppo tehdä tosiaan koko perheelle se sama maistuva ruoka, että se ei tunnu mauttomalta muulle perheelle, kun niitä muitakin mausteita on käytössä. Eli rohkeasti suosittelen, nyt mä hyppäsin jonnekin, rohkeasti suosittelen kokeilemaan, toki tekemään itse. Käykää katsomassa niitä reseptejä, mitä tuolla meidän aineistossa on ja nettisivuilta löytyy lisää. Ja esimerkiksi siellä uudessa Martta-appissa, mikä on julkaistu nyt sovelluskauppoihin, niin pääsee myös siihen reseptiikkaan käsiksi. Ja luottakaa niihin pieniin maistelijoihin. Ne teille aika hyvin viestii siitä, että milloin ne on kylläisiä tai milloin niillä on nälkä, sen varmasti on jokainen jossain vaiheessa ainakin huomannut. Ja, myös siitä, että mitä ne pitää siitä ruoasta, mistä ne tykkää ja mistä ne ei tykkää. Mutta meidän tehtävä on kuunnella sitä, mutta kuitenkin kannustaa myös niitä asioita kohti, mistä ei vielä tällä hetkellä tykätä, mutta saatetaan tulevaisuudessa tykätä. Niin niillä ohjeilla oikeastaan, mitä olen käyttänyt tässä lähteenä ja mistä saa itse lisätietoa, niin ruokasuosituksesta. Lapsiperheille se on kaikkien luettavissa ja sieltä löytyy vähän täydemmin nuo listat ja myös ne perustelut sille, että miksi jotain vältetään tai miksi jotain taas saa syödä, niin aika hyvin. Ja sitten on tosiaan vielä tuo lista noista turvallisesta käytöstä, mikä on liitettynä myös sinne suosituksiin. Ja meidän eri kanavissa tulee myös tätä lapsiperhesisältöä aika kivasti ja lapsiperhesivuilta löytyy myös hyvin tietoa ja sitten meidän Pohjois-Karjalan Marttojen kanavalla myös koitetaan aina säännöllisesti myös tätä puolta nostaa. Ja sitten vinkkaan vielä lisää tämmöisiä tulevia myös etänä toteutettavia luentoja, jos itseä kiinnostaa, niin tälle meidän suoraan järjestämänä ei ole nyt tulossa, kun ehkä puolen vuoden päästä seuraavan kerran tämmöisiä etäluentoja, mutta on menossa puhumaan Joensuun perheentalolle aamukahvit ja asiatilaisuuksiin 2 keskiviikkona tässä nyt vähän tämmöisillä suppeemmilla aiheilla. Mutta laittakaa kalenteri, jos itseä kiinnostaa 13.10. kasvisruokailu lapsiperheessä. Siitä tulee myös YouTube-live ja tallenne tuonne Pelastakaa lasten sivuille ja samoin tuosta 27.10. mikä toteutetaan yhdessä perheperustaisen kuntoutuksen keskuksen kanssa. Eli sinne tulee sieltä sitten nepsypuolen osaajia vielä, eli valikoiva lapsi haastaa ruokailutilanteet, niin siitä keskustellaan tuolla 27.10. ja siitä jää myös tallenne sitten olemaan, niin tulkaa itse kuulolle tai linkatkaa ihmeessä eteenpäin, jos muitakin kiinnostaa. Mutta oikeastaan näihin sanoihin hirmu paljon asiaa lyhyen aikaan, toivottavasti sieltä jokaiselle jotain tarttuu, niin minä lopetan tuon tallennuksen, niin saa avata mikkiä ja kysyä tai saa kirjoitella tuonne kommenttikenttään kysymyksiä kanssa, niin minä jään tähän linjoille vielä tosiaan ainakin puoleen asti on nyt varattu aikaa. Katsotaan tuolta, noin ja vielä kun saan ton lopetettua tuolta.